Kun matkaan lähtee Susirealta, ensimmäiseen etappiin kannattaa varata jo ihan varmuuden vuoksi pari päivää, ainakin näin talvisaikaan. Koskaanhan ei voi olla varmuutta, etteikö esim. Valtion rautateiden italialaisvalmisteinen kiskoja pitkin kiitävä kalusto hyydy jo ensimmäiseen mutkaan. Lennolta myöhästyminen tällaisessa tapauksessa olisi ylitse pääsemättömän nöyryyttävää. Saavuin kuitenkin suunnitelmien mukaisesti Helsinkiin ja näin minulle jäi aikaa vielä hoitaa viimeiset listalla olleet asiat ja saada viime hetken vinkit edelliseltä Nicaraguassa olleelta Etvolta Emmalta. Mua edeltävä Etvo teki sellaisen karttapalvelun tuonne Google Mapsiin, mihin se merkkasi Matakalpasta monta tärkeää paikkaa. Ja nyt mä ajattelin välittää sen sulle. Okei, hyvä. Kiitos. Kaupungilla asioidessani tein arvokkaan havainnon. Helsinki on ankean näköinen kaupunki talvisessa harmaudessaan. Tässä ne nyt olivat. Reilun 6 kuukauden tavarat. Tavaramäärä näytti silmissäni vähäiseltä, mutta yllätin itseni mahduttamalla reppuihin melkoisen määrän pukineita ja muita mielestäni tarpeellisia kulutushyödykkeitä. Kaikki oli sujunut tähän asti epäilyttävän hyvin. Helsinki-Vantaalla totuus kuitenkin paljastui. Seikkailu ei olisi seikkailu ilman ilmassa väreilevää jännitystä ja epätietoisuutta. Kuulutus sai epäilykseni heräämään kuuluttajan hyvän tahtoisuudesta. Kaikki ei selvästikään ollut kunnossa. Olin oikeassa. Matkustuskäytännöt olivat muuttuneet viime kerrasta ja tätä nykyään lentokenttävirkailijat vaativat nähdä viisumin tai matkalipun pois kohdemaasta, jos matka-aika ylittää turistiviisumin salliman maksimimäärän. Onneksi parilla puhelinsoitolla sain hankittua sähköpostiini matkalipun, joka todisti minun poistuvan Nicaraguasta ennen määräajan umpeutumista. Oliko lippu aito? Sitä eivät lentokenttävirkailijatkaan pystyneet toteamaan. Helsingistä matkani vei ilmojen halki Amsterdamin kautta Panamaan. Vaikka nuoreksi itseni tunnenkin, jotain oli ajan saatossa silti tapahtunut. 23 tunnin lento välilaskuineen ei ollutkaan enää kuin matkan Välimeren lomakohteisiin. Väsymys ja uupumus tuntui jäsenissäni. Sain kuitenkin ehätettyä kehoani nukkumalla Panaman lentokentän pehmustetulla lattialla makeat parin tunnin päiväunet. Panamasta Managuaa kohti lähtiessäni koneessa viereeni istuutui kohtelias, ystävällinen, kotimaastani ja minusta kiinnostunut nicaragualaismies, jonka kanssa seurustellessa Managua ilmestyi odottamatta ikkunaan yövalaistuksessaan. Erottaessani jo ihmiset kadulla vieressäni oleva herrasmies esitti minulle kutsun. Seuraavana päivänä juhlittaisiin häitä ja Dr. Westman, olet lämpimästi tervetullut, mies ilmoitti. Kiitin kohteliaasti kutsusta. Epäilin kuitenkin hieman miehen tarkoitusperiä sujuvasta espanjan kielen taidostani huolimatta. Sain kuitenkin sen käsityksen, että minun ei tarvitsisi nousta alttarille ja tällä seikkailulla olin päättänyt olla avoin ja ennakkoluuloton. Seuraava aamu valkeni Managuassa pahtavassa kuumuudessa. Onneksi olin pakannut matkaan kuitenkin puvun, mitä tosin lähtiessäni tarkoin harkitsin. Sitä päälle pukiessani kohtasin uuden totuuden. Minulla ei olisi mitään mahdollisuuksia lähteä häihin näissä vetimissä, jos en haluaisi ihmisten vähintäänkin luulevan minun sairastavan englannin hikitautia. Jotain täytyi tehdä. Yleensä yksinkertaisin ratkaisu on myös kätevin ja varmin, siispä sakset käteen ja toimeen. Saanko esitellä Tropiikin häämuotia 2015 à la Dr. Westman? Häät oli järjestetty arviolta noin 3000 vuotta sitten purkautuneen tulivuoren kraateriin muodostuneen järven rannalla. Tunnelma oli lämmin ja sukkuloin hääseurueessa kuin yksi suvun jäsenistä.
Hieman tosin vaaleaa hipiääni kummaksuttiin, mutta niille, jotka eivät sitä suoraan tulleet minulta kysymään, jäin varmasti joksikin kaukaiseksi Amerikan serkuksi. Matkalla häistä takaisin Managuaan kohtasin vielä matkailijan, jolla oli hieman erilainen matkustusmuoto, mutta hei, taittuuhan se matka näinkin.